Tässä me nähdään uimurin viljasäiliön päältä, että siellä näkyy viljatekstuuri, mutta kun me siirrytään hieman kauemmas, tekstuuri katoaa sieltä kokonaan, mikä on pikkainen ongelma. Sama juttu uimurin takaa, ei näy viljaa, mikä tippuu tuohon maahan, kannata olkia. Ja kun hiukan käännetään sivuun, niin se näkyykin. Ja katsotaan sama vielä videolla.